Tervetuloa Linnavuoreen Nokialle. Täältä meillä on tulossa myyntiin aivan upea rivitalokaksio ja niin kuin näkyy ympärillä, todella siisti piha tässä. Tuossa ihan muutaman 100 metrin päässä on järvi. Siellä voi esimerkiksi suppailla niin kuin näkyy. Täällä on sellainenkin lauta. Mutta mä oon Jusleeni Ilari Remax Kodinonnesta ja mennäänkö kattoo mitä tuolla sisällä on? No eikö ollutkin mukava asunto? Ja tosiaan Linnavuoressa ollaan, eli kaikki palvelut on tässä lähellä. Järvi löytyy tosta, kauppaa löytyy tuolta. Siuron kulttuurimaisemat ihan tuossa vieressä ja Nokialle ei tässä mene kuin semmonen 10 minuuttia ja Tampereellekin ehkä semmonen 25 minuuttia, niin ollaan siellä kaupungin sykkeessä. Mieti, jos tää olisi sun uusi koti. Ota rohkeasti yhteyttä, mä oon Jusleeni Ilari Remax Kodinonnesta.